käsi, jyrsijät! Miten se kekkas meidät? Huono omatunto! Hei! Pitkä rasvanen ja ruma! Varastat sä tätä graniittia? Koittakaa arvata, rottelo! Kysymyksen vastaus! Kukku! Ja luuru! Läppikulku matkalla! Nauttikaa maisemasta! Kolme iskuu ja kulit istuu! Laskekaa ne! Tai ne lasketaan teidän puolesta! Hei! Mitä? Hei, tunnistamaton putoava esine! Mitä he tulitettavaa takana jätkät? Hei pojat, unohtuiks hyvät tavat? Jee, mikäli me haluttais pois satulasta! Me tehtäis se ilman teidän apua! Bensa loppui. Minähän sanoin, että tankki olisi pitänyt täyttää Nebulassa. Chicago. Riittiinkö minun pudota suoraan sen lokaisen lalileipäjuuston polvelle? Kauni siltä, herrasmiehet. Ilokseni ilmoitan oleväni kunnossa, elämäni kunnossa. Sukini, Monttupomon vangit ei ikinä ole kunnossa. Ai että Monttupomo. Olkaa ystävällisiä ja ilmoittakaa tälle värikkäästi nimetylle yksilölle, että Harri Huijantalo, ylipäällikkö Kamepäärätin entinen asianajaja, vaatii turvapaikkaa. Hiljaisuutta! Heittäkää se muiden vankien seuraa. Mitä? Vapauttakaa minut heti tai vastaatte tästä käräjillä. Kuulkaa! Eikö sana kuulu? Laskekaa irti! Sun on tultava hakemaan se, Roope! Ei hassumpi idea. Onks toi vähän väsynyt vai? Mä en tiennytkään, että sä kierrätät plutolaisroskaa. Harri Väinö Huijantalo, on ilo tavata teidät. Korttini tästä saisi mehevän oikeusjutun. Sä oot vapaa lähtemään. Tää ei oo ohi. Ei ennen kuin kaikki montut on taas mun. Mitä ihmettä? Ne on rasvattomia biolait savimatoja, ne saa niinku suolle toimimaan. Ne on ylipäällikön laatima dieettijuttu, niin et sä laitusit 100 kiloa ainakin ensi viikon tilannekatsaukseen mennessä. Sille... Kuulehan senkin budjetti, Aivo. Jos minä haluan perusrasvamatoja, niin sinun on viisainta... Leipäjuustoa! ...olla antamatta niitä, tai muuten saat potkut. Teidän syötetty, teidän lentävä voisarvisuutenne. Tuomari Huijantalo on vohkinut meiltä ison kasan kultarahoja ja paenut Plutosta. Murotyö. Tarkoitan alhaista. Hänen pakoaluksensa laskeutui Chicagon alueelle. Haluan hänet takaisin. Ja heti! Mitäköhän se pisteliäs tuomion tinkiä mahtaa suunnitella? Hei, tänne ei ryysätelmä sovittu tapaamista! Sihteeri ei ollut paikalla. Miten uskallat? Mitä sinä haluat senkin nariseva napa? Kilisyttääks tällainen kuminaamari sun kelloja? Huijantalo? Tuiki tuntematon! Mikä kysymys? Oletko sattumoisin nähnyt hänet? Hei pomo, eikö sun pitänyt toimittaa toi naamarikari ylipäällikölle? Senkin maan vaivaa!
kuuntelehan leipäjuusto, mä voin viedä sut suoraan sen luokse. Miten ihailtavaa. Mitä haluat vaihdossa? Mä tarvitsen lisää miehiä, aseita ja sun kuljettimes. Mun pojat on varastanut ilotulitustehtaalta räjähteitä ja mä haluan nopeuttaa hommaa. Ai ai ai, varsin vaativa ostoslista. Oho, ostoksia. Liittyykö tämä sattumoisin jotenkin siihen... Roopeen. Totta kai. Aivan. Se itsensä nimittänyt lainvartija sinun poterossasi. Oh, Monttupomo, olen valmis yhteistyöhön. Suu kiinni! Oot sä mulle vai? Oho, Roopen voitonmahdollisuus sen kun kutistuu. Näyttää aika pahalta. Oh yeah, näyttää pahalta. Ei mahista. Pienintäkään. Juhuhu! Mitä me enää odotetaan? Okei. Mitenkaks käydään ilotulitustehtaalla? Ei ku anaa! Yllätys! Roketit lähtee ja hiiristä tähtee! Mäyrä koira! Ykkönen silmää veikat! Ei näy varauloskäyntejä. Jee, ei täällä taida semmosia ollakaan. Lähteminen samaa kautta kuin tultiin ei taida toimii. Ryhtii veikat, suuritaan veket täältä Roosbergin tyyliin. 26! Man, me pitäis suunnitella nää reissut vähän paremmin. Hei, miss me ollaan? Leipäjuusto torni. Come on äijät, meillä on keikka vielä kesken. Oh, katso, eikö tuollekin äitisi, joka lentää luudalla? Ei kai taas. Äiti! Missä Pomo? Katso vain, olen varma, että näin hänet. Tiettiä kerrakseen. Leipäjuusto! Lapioi vielä yksikin mato suuhuni senkin kalori, niin minä kuivaan ja paloittelen sinut. Olen dieetillä. Niin teidän eminenssinne. Missä se huijantalo oikein viipyy? Asiaa hoidetaan parasta aikaa. Katsokaa. Niin paljon aseita ja niin vähän aivoja käyttämään niitä. Hoitakaa huijantalo! Senkin sappikivi. Sori Pomo. Kiitti kyynistä, äiti! Ei oo kaunista katteltavaa. Kaksi Chicagon vaarallisin konnaa toimii yhdessä. Tuplasti hännäheilutusta! Tuplasti hauskaa! Kelkat mäkee! Seuratkaa mua! Roope matkalla hämmentämään hämärämiehiä. Ja niitä riittää vaikka muille jakaa. Mä nyt lähinnä ajattelen Monttupomon vankeja. Jee, tikki päästä puheen ollen. Me tultiin jeesaa. Se on lyönyt Leipiksen kanssa hynttyt yhteen vaientakseen suut. Leipäjuusto, mitä se silli musta haluaa? Corpus delicti, hän jahtaa minua. Tervehdys, motoskootterimarssilaiset. Se on se haiseva. Sulfaa hikoileva. Superliukas syyttäjän surkimus. Kohteliaisuudet sikseen jyrsijät. Minulta ette saa lakineuvontai. Hei, etkä se suojele tuota pohjanoterausta? Joutas takaisin, mistä tulikin. Hetkinen kaveri. Veli, kun mä aloitin tän homman, mä lupasin suojella kaikkia, ketkä on mun puolella, hajun kattomatta. Perättömiä syytöksiä ja ennakkoluuloja. Minä olen Loi...
lähtenyt Plutosta aloittaakseni uuden ja hurskaan elämän täällä maassa. Oli miten oli. Camembert, se junttijohtaja, tai sanoisinko junttajohtaja, on niin ikään vuotanut perättömiä syytöksiä minua vastaan, johtain massiivisen kalajahtiin. Vaadin poliittista turvapaikkaa. Ai, huono vitsi. Come on, se storyhan se pahemmalta kuin plutolainen urheilusponsori. Mutta tähän liittyy kyllä muutakin. Roope, kerro mitä sä tarvii? Ammuksiin, ne on loppumassa. Ammuksiin? Okei, äijät. Vartioikaa te kaupunkiin niljaketta, niin mä ja Roope käydään vähän shoppailemassa. Uhuhu! Tiedätkö mitä se meinaa, sinilevä? Se meinaa, että sä oot meissä kiinni kuin galaktinen liima. Tämä muodollinen ystävällisyys on jaloa, mutta tarpeetonta. Se on vaatimus! Vastalause hylätty. Viekää tää lasti vapaa-alueelle, me pidätellään niitä! Ja missä tarkalleen ottaen sanoitkaan huijantalon asustavan? Sä saat sun juustoturisti sit, kun mä saan mun tavaran. Hei, Monttopomo! Kato, ketkä tuli yllätysvierailulle. Hei. Ettei vaan olis kurjuuden kapteeni rotan kerran. Onnekas yhteen sattuma, sanoisin. Ja ilman sun apua leipäjuusto, joten sopimus laukes. Tästä eteenpäin valloitusretkinen on pala kakkua. Kakkua. Sinä karkeanpuoleinen kohorttini, olet vanginut yhden kolmesta hiirestä ja sieltä miinustetaanpas vielä kaksi. Ainoastaan yhdistämällä voimasi minun kanssani pystyt hävittämään jäljellä jäävät jyrsijät. Ei pomo! Joukot on valmiina marssimaan! Aletaan liikkuu! Hei, missä Turbo ja Roope? Ne joutui vangiks. Ne suojas mun pakoon. Ei pelkoa, herrat! Minä viritän lakiloukun ja haastan koko ryhmän. Mulla on parempi idis. Aika aloittaa operaatio häntä käminä. Mutta kolleganehan pyysi teitä suojelemaan viattomia, lähinnä tietenkin minua. Hei, se on oikees veli. Turbo pyysi meitä venttaamaan. Mut hei, mitä jos järjestettäis pikku pirskeet juustolle ja tikkinaamalle? Jee, yllätyspirskeet. Missä me ollaan? No, roikutaan nurkis. Hyvin sanottu. Onks idiksi? Pari hassua. Tässä on yksi. Ja pari sille. No, asiallinen ulkoiluvaatetus. Ha! Ne otti jalat alle. Keltanokka pelkurit. Sori pojat, tanssilat on suljettu ja rajussa remontissa Monttupomon tyyliin. Mahtoikohan tuo olla hieman ennenaikainen esitys? Napatkaa toi plutolainen! Mitä? Vasta tultaa! Ja nyt, tavanomaisen ärsyttävät sankarit saapuvat. Ootteks te valmiita bailaamaan? Valmiita tai ei? Täältä pesee! Oho! Pidot sen kun paranee! Ne valtaa alaa! Ja meidän alta! Mitä mieles? Hyvät herrat, jos rohkenen ehdottaa... Venäjän
väliin! Ja nyt läski tuumu ja luumurska haisee! Yeah! Alkupaa maistuu aina! Hei! Kiva, kun poikkesit maistamaan Vinskin valmistamaa voittoa! Jee, parempi pitää läppä pienellä ja pää pystyssä, Veikka. Pois alta, parasiitit! Vaani suojelua! Me vapautetaan sut, rehuset! Oikeus hyväksyy aloitteen. Hei! Insisti, Veikka. Heti kun juustojätös saa ton oikeussali sammen, se häipyy montolta ennen kuin sä kerkit sanoa itse keskeinen. No me pudotetaan tikkipää ja sit napataan leipäjuustoa kiduksista. Mitä hauskaa siinä on? Okei, Monttupomo. Tasa taas vähän tilejä. Missä ihmeessä se barrakuda lusmuaa? Ahaa. Tiedotusleipäjuuston konnille. Väen väkinäinen yhteistyömme Monttupomon kanssa on päättynyt. Perääntykää kiireisesti. Senkin, Petturi! Saat vielä selkääsi ja olan takaa! Selkäsaunasta puheen ollen. Täältä pesee. Yeah, game over! Kalterin kalinaa! Ylivoiman toimesta! Nyt kun Monttupomo lomailee, susta tulee sheriffi ja pormestari. Joo, voi olla. Mut mä en julista mitään 4 päivän työviikkoa vielä. Täällä on lastillinen ongelmia vailla huolenpitoa. Hei, muista vaan viheltää, jos tarvit apua. Joo, just noin, mut vähän paremmin. Se on saletti. Hei, minne se liukas lakimies muuten häippäs? Se on saamassa myllytyksen mestari Mateen koulus. Tulkaa isi luo puhtaaksi pestyt kultarahani. Ei! Ai, Pluton kultarahoja. Mikä yllätys! Puolustuspuheeni. Kammenbärt on jo vuositolkulla näpistellyt plutolaisvaroja sveitsiläiselle emmentaalitililleen. Olet näköjään onnistunut laittomasti takavarikoimaan todistusaineistonkin. Totta kai! Millaisena juristina oikein pidät minua? Sittenhän toimilupasi asianajajana on siirretty minulle. Joudutte vielä vastaamaan tästä! Parahin pullea pallakseni. Voitte vaikka paistua kaskisöljyssä minun puolestani, kunhan lunastatte lupauksenne ylennyksestäni, bonuksistani ja Sveitsin pankkitilistäni, mikä auttaa minua unohtamaan teidän hairahduksenne. Muistattehan myös minun virkanimitykseni Beverly Hillsissä, kaikkien etuisuuksine tietysti. Kiinipäti! Hei Pomo, miksi me tarvitaan sellainen iso sulake meidän kellariin? Ja miksi me pahuksen hiiret sytyttää sen? Minkä takia? Uutena vuotena tavataan sanoa, että sytytä ja siirry sivuun! Jatkoneuvottelun aika! Pudokkaa korkealta, kansalaiset! Kai sinä otit kopiot? Oi! Olemme raastetta. Oho, se on vasta alkua. Ha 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 ha